Nopeaan tää ja lähdetään jonnekin sinne sitten. Avaa tuo ovi. Ei Tai mä. muuten mä lähden pois. Miksi vittu tää menee lujaa tää mun äijä, kun mulla on näitä... Noniin. Siinä. Siinä oli semmonen... Meneekö yläkertaan ehkä? Ois sitten sinne päässyt. Heikki halus tuo ove auki. Täällä on ainakin oven takana heti joku. Ampun kun mä avaan oven. Oho. Ai tuo! Tulee jo itse siellä. Tapoit sä? Se tuon... Joo, tuon kilipiukon tapaa. Mitä se Tero sillä Mä pesi? kuolin tähän pihaveikko, tuohon tuli helikopteri. Niin näyttää Nyt joo. sä ampunut niitä. Mä ammuin sen helikopterillisen, mutta sitten tuli joku Ai juu, yksinäinen hetken. takaa. Priailla ihti. Ei mulla oo mihinkään kiire. Saanko mä asut tästä läpi? En saa. Ei. Perhana. Missä te ootte? Mihin sä möngit? Eikö mä luulen, että sä oot tuolla sisään? Rub some dirt on En it, you will ollut. live. Mä tulin hakee sua. Täällä on tämmönen saatana jättitikki jollekin. Jos joku haluaa. Jos jollakin on semmonen tunne, että nyt semmonen pitää saada. Mikä pitää saada? Semmonen jättitykki. Missä on jätitykki? Tuossa laatikossa. Siellä ei ollut mitään muuta kuin semmonen vitun kauhea tykki ja joku puukko ja joku muu. Nylon horn! Täs nyt. Tuolla olis niinkö lähin tuommoinen rescue-tehtävä. Mikä nyt äkkiseltä. Kilsan päässä. Joo. Eikö lähteä sitä kohti vähän Eikö rättiä? Heikki hakee auto? Mun mielestä vähän kyllä sovittiin, että mä en aja, mutta No joo, mutta aja se siihen asti, että... siihen asti, että pääsee ajamaan sinne sotatantereelle oikein suoraan sisään. Pysähytä vähän ennen sotaa tänne. Hyvät jarrut tässä vehkeen. Ja sitten meni. Niin. Eipä mennä. Luopu singolla.